Jännää on taas. Tässä piippas ja tässä voi olla joku kultahammas tai korvakolut tai ihan mitä vaan. Mä yritän säästää noita sieniä, ettei noin sienenkeräjät suutu, mutta en tiedä kuinka onnistuu. Katsotaan mitä täällä on. Kyllä jännittää taas kerran. Kyllä jännittää. En mä viitti kovin lujaa lapioida, ettei hajoa, jos on jotain semmoista. Semmosta. Katsotaan. Siinä! Siinä on jotain. Siellä! Oi että. Toi on kulta. Kyllä kiiltää kauniisti. Oi. Jännittää vähän liikaa, Juska. Ei se kai hajoa tommonen. Aika tiukassa se on. Varovasti nyt se heiluu jo. Oi. Kauhean kokonen. Voi aavelaiva. Kattokaa kuinka upea se on. Kiiltää. Tällaisiin tulee meinaan himo ja ahneus. Minun aarteeni. Joo, löysin tommosen samantyylisen niin muutama vuosi sitten aikakapselilaatikosta. Mitä muuta järkevää täällä voisi tehdä kuin kaivaa kuoppia? Ai mitä? Peittää tietenkin niitä sitten kun on kaivettu. Voi kalsari keisari. Tää voi olla joku pommi. Narun kun sytyttää tuo perässä, niin toi pääliosa lähtee lentää. Se menee kohteeseen ja räjähtää siihen. Kello meinaan ajasti. Tai sit tullut toiselta planeetalta. Ehkä tippunut jostain ufosta. No joo. En mä kyllä tiedä mikä tää on, mutta on erikoinen. Voi kesäpiaru. Tää näyttää ihan joltain lompakolta tai joltain kassilta. Voi norsuvauva. Täällä on jonkun koko elämä. Rahat ja luottokortit. Huhhuh. Se oli tonnin seteli. Unessa oot nähnyt tonnin seteli.